No niin, oikein hyvää iltaa kaikille, eli kolmas ja viimeinen video tälle jouluaatolle, ja aika harvoin enää nykypäivänä painan kolme videoa tota niin, per päivä, että, että nauttikaa nyt sitten siitä. Ja tota noin, mitäs tähän nyt ennen matsin alkua, ennen matsi alkua sanoisi, Näytetään tiimi totta kai. Siinä on hyökkäys, puolustus näyttää tämän näköiseltä. Ja sitten näitähän mä en muuten ole millään tavalla edes kattonut, kuten huomaatte. Että meillä on hyökkääjiä täällä ja pakit ja kaikki muut on aivan päin, <laughs> päin prinkkalaa. Että se oli ihan hyvä, että että et, tuli nämäkin sitten tsekattua. Mutta minä laittelen nämä kuntoon ja mä nähdään ihan hetken, hetken kuluttua sitten siellä matsissa, niin teidän ei tarvitse tätä säätämistä katsoa. No niin, eli sitten mennään pakkakalenterin viimeinen, viimeinen osa ja pitäisi lähteä nyt sitten pelailemaan sillä, sillä jengillä toivon mukaan tässä antamaan edes jonkun näkönen. Edes jonkun näkönen tota niin, niin vastus kaverille sitten, ettei ihan, ihan hävittäisi murskalukemilla, mutta jos hävitään murskalukemilla, niin sitten hävitään ja sille asialle ei sitten voi yhtään mitään ja sen kanssa pitää vain olla ja elää. Mutta tota niin niin, nytten kun tälleen joulun aikana kuvaillaan ja näin, niin tosi moni on kysellyt multa, että että ette jaa, siinä kaveri ottaa jo jäähyäkin. Niin on kysellyt, että mitkä jutut musta joulussa on, tota, niin, niin, on kivoja ja mistä mä nautin ja näin päin pois, niin ihan ehdottomasti tässä reilu 12 vuoden aikana, mitä, mitä on tota niin, niin isänä, isänä, saanut jouluja viettää, niin kyllä se on. Kyllä se vaan on, on tota, niin, se lasten riemu, kun näkee, kun ne availee niitä paketteja ja tälleen. Totta kai me ostetaan, ostetaan aina tota niin, niin muujakin kanssa toisillemme lahjoja, mutta se on semmoinen toissijainen juttu. Ja, ja sitten yksi, mistä mä nautin ihan, ihan suurettoman tai suunnattoman paljon, niin on totta kai sitten toi niin jouluruokailu ja tämmönen niinku yhdessäolo ja sen semmonen ne on semmosia juttuja mistä itse joulussa pidän toki silloin kun ne on ihan ihan nassikka ollut niin, niin kyllähän se kyllähän sitä aina ootti otti tota ni, ni, niitä lahjoja kun kuuta nousevaa ja näin ihan niinku varmasti kaikki kaikki muutkin että Eipä siinä. Aika normaaleja asioita. Mistä, mistä moni muukin on iloinen, niin... Ei mitään semmoista niinku ihan älyttömän erikoista tai ihmeellistä kuitenkaan. Sitten jos hetken aikaa keskityttäisiin vaikka tähän peliin, niin siellä on kaverilla Bishopia maalissa. Sekään ei, ei kyllä yhtään yllätä, se on varmasti ehkä yleisin maalivahti, mitä tulee tota, niin, niin, ihmisillä, ihmisillä vastaan. Mikäs tuo oli? Nyt on kyllä aikamoista hakemista. Siinä on kaverilla hyvää paikkaa tarjolla. Nyt pitäisi vaan se kiekko saada pois, mutta kun sitä ei saada pois. Ja... Sitten sen kiekon iskee maaliin Erik Karlsson nyt pitäisi vaan sitten jollain ilveellä saada peli, pelitasoihin, niin meillähän ei noita synergioita tai semmosia mitään, mitään ole tuota päällä, noita joukkuesynergioita nimenomaan. Vissiin muutama tämmönen yksittäinen joku. Aha. Otetaan aika lisää tähän väliin sitten. Oliko toinen vetoja tota niin, niin... Joo, toinen vetoja kaksi kertaa ollut kiekko maalissa, että ei nyt ihan hirveen hyvin tolle Priceille. Ja samat miehet jälleen. Ei nyt Priceille tartu, siellä oli kainalossa pieni, <coughs> pieni reikä, mistä se kiekko luikahtaa maali. tällä menollahan tää näyttää siltä, että me tullaan häviämään tämä peli aika tota, niin, niin, jopa isoillakin lukemilla. No se olisi puuttunut enää, kun tuo lerppu olisi mennyt maaliin, niin Kato, oli kaunis syöttö. Ai, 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 Ja ei, ei vaan pysyssä kiekkolavassa. kiekko No niin, Antropovi isona miehenä. Riittääkö potku? No ei, hän se eihän se antropovilla riitä. Sitten ei saada syötettyäkään kyllä oikealle pelaajalle. Ja tää alkaa, alkaa, vähän kauhistuttamaan tämä oma pelaaminen, mutta sekään ei kyllä toisaalta yhtään yllätä. Ja ei me saada yhtään mitään aikaa. Tuo väärän kätinen pelaaja, mutta se ei tunnu haittaa, vaan sieltä saadaan itsekin tommonen aivan järkyttävä onnenkantavoinen Trevor Lindeeni painaa siitä Erik Karlssonin syöttöpisteelle. ja en tiedä menikö kainalosta vai mistä tästä ehkä nähdään se kainalostahan se menee Ben Bishopillekin näköjään eli silmät kiinni ja sinne päin lähdetään sitten vetelemään jos tommoset kerran uppoo niin ne on uponut kaverillakin niin miksei sitten meilläkin siellä tulee semmoista toivotaan, toivotaan tota niin, kiekkoa sinne maalille ja kaverikin, oho, ei mene niinku sinne päinkää, sinne päinkää. Ja siinä vaan hienosti kiekon tielle vaan ja näh, paitsi jo. Maskissa nyt te ois sitten, nyt olisi hyvää paikkaa. Mitä mä sählään, kamaa. Joo, siinä ensimmäisen eräs tatsit. Ihan, ihan tasasta kuitenkin loppujen lopuksi. Siinä kyllä kaveri saa aina kaksi ensimmäistä maalia, niin täytyy sanoa, että todella, todella helposti siinä ei Price saanut rantapalloakaan kiinni. Muut, mut kaksi erää vielä aikaa. Tästä kakkoserä kimppuu ja toivotaan, että nyt sitten vaikka tämä ykköskenttä Heräis, mutta kun syöhöllä on taas aivan järkyttävän hyvää paikkaa vastustajalla ja sieltä haetaan, tota, niin, niin... Haetaan, haetaan. One timeria, mutta meneehän se tuollakin tavalla. Patrick Kane iskee siitä 3-1 ja synkältä näyttää. Synkältä näyttää. ei, ei nää syötötkään, ei tota, niin, niin nytten tule, tulee yhtään sinne, minne, minne ne pitää. Se sitten yritetään tämmöistä epätoivosta, epätoivosta syöttöä ja sehän ei perille mene ja sitten uuteen rynnistykseen vaan. Josko se Erik Karlssoni saisi nyt sitten jotain sinne viivalle vaan ja sieltä tykkiä siitä laittaa. Trevor Linden illan toisen maalin. Ja toikin oli periaatteessa tommonen onnen kantamoinen, että Erik Kaalsson jälleen syöttöpisteelle. Eli Lindeni 2 plus 0, Erik Kaalsson 0 plus 2. Toimitettiin kiekko maalille ja siitä Lindeni sutii tyhjään. Tyhjään maaliin kiekon. Se oli tämän pelin kannalta sanoisin, että aika, aika tärkeä maali kuitenkin. Mutta nyt vaan pitäisi sitten se 3-3 maali saada. Toimitetaan vaan kiekkoa maalille. Toivotaan parasta, pelätään pahinta. Siitä Bergeroni pasta. Dynamic Duo kombo siitä sinne maalin kulmalle. Oi, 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 kun siinä on Johnny Hokilla kyllä. Semmonen avo paikka, että tuosta vaan, tuosta vaan täytyisi laittaa, jos haluaisi näitä pelejä voittaa, mutta ei vaan, ei vaan saada. Ikävä kyllä. Ja eihän toi Price saa yhtään mitään kiinni. miten voi mennä noin helposti? Taas jälleen kerran meni kainalosta tommonen aivan niinku... Aivan Jeesus tommonen lörppy. Siis tosta vaan tommonen. Wow. Motivaationi kärsii todella pahasti nytten sieltä. Nyt on pakko mennä ja kyllähän se menee. Sieltä one-timerilla Panarin ja Nykvisti. Ja Ken Fowler vielä siihen syöttöpisteelle. Mutta tää on taas jälleen tätä, että kaveri sai siihen yhden todella helpon maalin. Sitten me kavennetaan ja todennäköisesti taas kaveri iskee kohta ja taas ollaan kaksi maalia perässä. Siitä Lindeni ja painaa Lindeni nyt se. Kamaan. Ois on se ollut hattutemppu Lindenille, niin aikamoinen. Aikamoinen suoritus. Sitten Dylan Larkin, kamaan aloitus voitto, kiitos. Sitten... No ei nyt siihen pitänyt, herra Jumala, syöttää. Nyt ottakaa pojat, se siellä on maali taas. Jälleen kerran. Ai, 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 ai. Näinhän se menee. No niin, eipä siinä. Silleen statsit on aika, aika, lailla tasaiset, mutta tota... Kaveri johtaa kahdella maalilla, niin, niin. se ei paljon lämmitä, vaikka kuin kuinka tasasta. Täytyy kyllä sanoa, että että et, älkää, älkää ottako Pricea maaliin. Aika, aika karmea maalivahti. Sitten ei muuta kuin täysi karvaus kaikki peliin ja tota... Ei me voida muuta. Se on vaan. Se on vedettävä täysillä. Täysillä nyt sitten vaan tää viimeinen erä. Ja toivottavaa, että jollain ilveellä pystyttäs Pystyt tässä pari maalia tekemään, mutta... Mutta, mutta. Tuntuu tällä hetkellä äärimmäisen vaikealta. No, mutta jospa se Lindeni vaikka siitä räväyttäisi muutaman. Sen verran täytyy kyllä sanoa että nyt on semmoinen tilanne että tota, niin, niin, yhtään maalia ei enää pysty ei pystytä kaverille antamaan koska jos annetaan yksikin maali niin, niin sen tietää jo että tämä peli, tämä peli on tässä ja ehkä olisi voinut tota, niin, niin, olla vaikka oluttakin tota, juomatta niin niin, niin. Taisi olla vähän helpompaa ehkä tää pelaaminen, mutta ei se nyt niin vakavaa. Päästetään ylivoimalle. Nyt Bergeron, please. Sieltä pastalle. Siitä Hamilton ja painan nyt Hamiltoni! Ei. Ja ei saa siitäkään. Miten ei? Ai, ja Spin on raamalla ja.

No entäs nyt? Sieltä Johnny Hockey David Pasternak. Todella tärkeä maali 4-5. Ja nyt pitäisi yrittää vähän rauhoittua. Doki Hamiltoni siihen vielä syöttä pisteelle. Muutama vastaava. Vastaava maali. No. Koitan nyt vittu sitten ihan oikeesti. Siis älä nyt sanoa, että tämä on tämmöinen vastustaja, että sitten kun on yhden maalin johdossa, niin sitten aletaan tuota aikaa kuluttamaan ja ihmettelemään ja hieromaan tuolla. Siis toi on mun mielestä aivan, aivan naurettava taktiikka. Jokainen tietenkin taplaa tyylillä. No niin, Larkin painan nyt sieltä. Ei, ei, se ei tule vaan nyt niinku oikealle pelaajalle. Ei sitten millään. Kamaa. No niin, sieltä Epi painan nyt ja siitä sniperoo sisään, mutta kun ei maistu. Eikä saada siitäkään rystyllä siitä syöttöä sinne viivalle ja sieltä vetoo ja ohjuria, mutta kun ei. Sieltä syöttöä siellä Lindeni kyttää ja maalin kulmalla ihan innoissa, että josko siitä olisi hatullisen pystynyt veivaamaan, mutta ei. Ei tänään minuutti 30 sekuntia. Ja nyt pojat, siitä kyllä vaan! Ai, ai se on Thomas Vanek. Huhu, huhu, huh -huh. Cam Fowler syöttää, Thomas Vanek painaa 5-5. Aikamoinen tuskien, tuskien taival on tota niin, kuljettu läpi tässäkin pelissä. Ja tota, Ihan samalla tavalla pelaanko mä tällä pakkakalenterijengillä tai pelaanko mä ykkösjengillä niin, niin nämä pelit on tämmösiä hurlumhei-pelejä yleensä aina. Mutta nyt täytyisi olla, nyt täytyisi oikeesti sitten olla tarkkana, että ei ryssittää tätä viimeistä minuuttia, koska jostain kumman syystä se viimeinen minuutti on mulle yleensä aina semmonen, että mä jotenkin onnistun sen vaan kusemaan sieltä työntäkää, painakaa pojat se kiekko sinne, mutta kun se ei sinne mene. Ja ai, että kun meillä olisi ollut nyt aika lisää, niin oltaisiin voitu se vielä räpsästä ja ottaa ykköskenttä, mutta sitten Ryan O'Reilly, hyvät aloitukset ja näin, siitä kierähtää Doki Hamiltoni, siitä vaan, ja kun siellä ei ole kukaan siellä maalin kulmalla, ai että kun siellä olisi joku ollut, niin se olisi ollut, olisi ollut aika varma maali, mutta nyt ei saa enää, nyt ei saa enää. Mitä ihmettä siinä taas meinas käydä. Melkein onnistuttiin jotenkin munimaan se kiekko sinne omaan maaliin. Onneksi ei kuitenkaan näin käynyt ja siitä Lindeni ottaa sata varmaan aloitusvoitoja. Siitä vielä Tomas Vanekki ja... No, se olisi ollut paitsi nyt pitää saada puolustettua. Älä anna snaipata ja kerrankin ottaa Price. Huhu. Onneksi nyt oli Price mies paikallaan. Bergeroni vastaan Couture. Pitäisi olla 100-0 Bergeroni aloitusvoittoja. No eihän se kyllä ole. Ja siitä jos nyt luikahtaa, niin sitten se on kyllä. Ja siitä Pasternak ja ai, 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 lähellä se on. Se on lähellä, mutta kun se ei riitä. Se ei vaan riitä. Ja näin sitä vaan mennään. Mennään sitten jatkoajalle. Mutta saatiin kumminkin noustua. Kammettua itsemme vielä tota niin tasatilanteeseen. Ja kyllä, oli, kyllä oli tiukka, tiukka matsi tämäkin. We'll <tos> <tos> Siitä vielä tota niin, ni 22-20 vedot, vedot meille ja ihan pikkusen enemmän hyökkäysalue aikaa, ei paljon. Tuo meidän syöttöprosentti on ihan kauhean, mutta niin se on aina muutenkin. Aloitukset menee pikkasen kaverille. Jäipä siinä. Sitten lähdetään tota niin, niin jatkoajan kimppuun. Ja nyt ei täydy kuin <coughs> rukoilla vaan, että mä muistin laittaa ne kentälliset sitten silleen niinku kunnolla, miten mä halusinkin. Siellä on Bergeron ja sitten pitäisi olla Pasternak ja niinhän se on ja siitäkö se nyt heti sitten heti luikahtaa. No ei luikahda, mutta kyllä, oisko se, oisko se siinä ja Pasternak siinä ja ei mene. Ei vaan millään mene. Sieltä Bergeron mitä tehdään. Basternak sieltä. Pasta, pasta, pasta veivaa. Johnny Hoki hae paikkaa nyt sinne maalin kulmalle. Johnny Hokia ei näe mä hirveästi kiinnosta. Kiinnosta hakee sitä paikkaa. Se meidän tontti meni nytte kyllä siinä. Ja nyt en uskalla syöttää. Ei vaan, ei vaan pysty. Jos olisin syöttänyt, niin kaveri olisi tehnyt maalin saman tien siitä. Siitä aloitusvoitto. Ja siitä Dylan Larkkin. Ja sinne, oi oi, kun kaveri lukee hienosti sen syötön. No, olisi kuka tahansa lukenut, mutta... Sitten lähetään uudestaan. Siihen Nykvistille. Nykvisti tiputtaa siihen Larkkinille ja sinne. Oi, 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 kun ei se vaan, ei se vaan tule se syöttö siitä. Sitten Nykvisti. Ai, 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 ja vielä saadaan kiekkoja. Ei saada sitten syötettyä sinne. Siellä olisi ollut unelmien paikka. Kaveri pyörähtää siitä oman maalinsa edustalta. Syöttää suoraan siihen Thomas Vanekin lapaan. Ja siitäkö... No ei isketä, mutta päästään ylivoimalle. Minuutti 32 sekuntia. Jännittäväksi menee. Todella jännittäväksi. Voima huikka karhusta. Noin nikkeästi. Johnny Hoki miettimään. Jäähy penkille ykköskentän sentteri Bergeroni, ottaisiko siitä aloitusvoiton meille ja kyllä ottaa ja sitten Cam Fowler ja nytten helvetinmoinen ralli päälle ja siitä Fowleri pamauta ja kyllä vaan! Se on siinä! Comeback is real! Tullaan kahden maalin takaa rinnalle ja jatkoajalla ohi ja voittoon. Mikä sen parempaa? Tähän on hyvä päättää pakkakalenteri. Ai ai. Se ei tullut helpolla, mutta se tuli kuitenkin. Ja Patrice Bergeron on meidän tota niin, jatkoajan sankari. Ykköskentän sentteri, johtohahmo. Mitä vielä? Bostonin miehet pelaa hyvin yhteen. Ei voi kuin suositella aloitustiimeihin, ketkä on nyt jouluna saanut NR, niin hommatkaa Bergeroni ja ottakaa sillä jatkoajalla itselleen sitten muutama voitto. Ei mitään, todella hyvä, hyvä peli tota niin, vastustajalta ja näin. Mitäpä tähän nyt sitten sen enempää sanomaan. Siinä vielä statsit. Todella tasainen matsi. Hyvä matsi. Katsotaan vielä tota niin, niin pistetilastot tuolta, eli Cam Fowler, kolme syöttöä, Trevor Lindeen kaksi maalia, Erik Carlson kaksi syöttöä, Bergeroni yksi maali, mikä oli tärkein maali koko pelissä käytännössä, tai olikin, Thomas Vanek yksi maali, Hamilton yksi syöttö, Morgan Riley yksi syöttö, Nyqvist yksi syöttö, Johnny Hoki maali, Pasta syöttää yhden, Panarin tekee yhden maalin ja muut kaverit ei sitten pisteelle päässykään ja torjuntaprosentit vielä siinä. Nämä torjuntaprosentit on aivan, aivan hirveitä kyllä niin kuin... käytännössä katsoen. Oli sulla maalissa kuka tahansa. Välillä ne yllättää, että, että jos pelaat yli vaikka nolla peliin tai päästää vain yhden maalin, niin sitten on jotain 98, 97 jotain tämmöistä, mutta... Mut mut, tänään Carey Priceilla torjuntaprosentti 77,3. Ei todellakaan häppöä, mutta se riitti voittoon, niin se kai se on pääasia. Ei mitään. Hyvät illanjatkot, hyvät joulut, hyvät uudet vuodet. Kaikki. Syökää, juokaa, nauttikaa. Nähdään taas joskus myöhemmin. Moi.